mikä on semmoinen paikka, jos pääsee tekemään työtä näin laajan rakennuskannan parissa? Tosi makeita juttuja, mitä pääsee tekemään ja tosi isojen asioiden ympärillä pääsee olemaan. Tässä pääsee näkemään niin kuin ihan sen koko tämmöisen rakennushankkeen elinkaaren ihan sieltä aasta yöhön. Nuorelle kehittyvälle henkilölle niin todella hyvä kouluttautumismahdollisuus. Pääsee kyllä sitten ihan tähän Suomen rakennuttamisen kärkipaikoille.